Onpa älyttömän mukavaa nähdä juuri sinut noin monipäisenä täällä paikalla. Tässä hommassa meillä ei kauaa nokka tohise, ja se tohinan lyhyys perustuu siihen totuuden tosiasiaan, että olet toivon mukaan hyvin perillä geenien toimintaan liittyvistä peruskäsitteistä, joita olen aikaisemmalla luennollani käsitellyt. Tässä on tämmöinen pikainen lista. Jos nämä sanat tuntuvat sinusta tutulta kuin äidinkielellä puhumisen taito, aivan kuin Eratosteneen etupäänimisessä radio-ohjelmassa, niin sitten olet vahvalla pohjalla ja heti alun pitäen jo ymmärrät, missä mennään. Jos taas tuntuu siltä, että nämä käsitteet ovat sinulle vähän epäselviä, puhumattakaan niistä vuorovaikutussuhteista, jotka näiden käsitteiden välillä toteutuvat, niin suosittelen lämpimästi, että vilkaiset näillä harakan varpailla tähän viriteltyyn nettiosoitteeseen. Ja siellähän se sitten on tuo luentoni, jossa käsitellään erityisesti niin sanottu solubiologian peruslause. Ja solubiologian peruslausehan tarkoittaa sitä tapahtumisen järjestystä, joka geenien toiminnan aikana tuolla kaikissa soluissa toteutuu. Tässä tapahtumisen järjestyksessä olennaista on se, että geenit ovat DNA-nimistä ainetta, ja tämä kyseinen aine sijaitsee aina solun tumassa, ja DNAssa on sitten jaksoja, jotka sisältävät aina jonkun solun tarvitseman työkalun, eli proteiinin rakenneohjeen. Ja näitä rakenneohjeita solu ei halua vaarantaa, vaan säilyttää ne aina tuolla tumassa. Niistä se sen sijaan tekee lyhytikäisiä yhden geenin mittaisia nauhoitteita nimeltä lähetti RNA. Ja vasta niiden perusteella täällä kaukana tuman ulkopuolella rakennetaan varsinaisesti se geenin koodaama solun tarvitsema työkalu. Hyvä esimerkki työkalusta voisi olla vaikka hemoglobiini, joka kuljettaa hapen meidän kaikkiin soluihimme. No, tämä on nyt siis se geenien toiminnan perusta, joka pitää olla järjettömän hyvin hallinnassa, ymmärtääksesi ne asiat, jotka nyt tämänpäiväisellä geenien toiminnan säätely- ja solujen välinen viestintä -nimisellä luennolla läpikäydään. Pienenä johdantona vielä noiden aikaisempien asioiden jatkoksi käyn lävitse pari käsitettä, jotka ovat aivan välttämättömiä, kun tätä aihepiiriä tuossa yhdessä sitten hetken päästä pengomme. Ja ne pari käsitettä liittyvät nukleotidien rakenteeseen. Tässähän meillä hienosti näkyy yksittäinen tällainen nukleotidi. Sehän on DNA:n ja RNA:n perusosanen, jossa on aina sokerimolekyyli, fosfaatti ja jokin emäs. Ja nyt tällaisessa nukleotidissa niin oikeasti voidaan määritellä sille nukleotidille suunta. On tapana sanoa, että tämä suunta, johon fosfaatti osoittaa, se on 5-pilkku-suunta. Ja se solubiologiassa merkitään yksinkertaisesti näin. Tämä olisi tämän nukleotidin 5-pilkku-pää tai 5-pilkku-suunta. Ja sitten tuo sokeri vastaavasti, niin se edustaa tällaisen yksittäisen nukleotidin 3-pilkku-suuntaa. Ja olen tähän nyt viritellyt jo äkkipikaisesti ihan suorastaan etukäteen yhden nukleotidiketjun, joka on yksijuosteinen. Siinä nyt on tällainen omasta hilseestäni rempaisema pieni emäsjärjestys. Ja nyt kun äsken oli puhetta 3,5-suunnasta, niin tässähän se hyvin näkyy, että tällaisessa nukleotidien muodostamassa yksijuosteessa voidaan erottaa tämä kyseinen suunta. Tiedät, että kun geenistä tehdään vaikka lähetti RNA-kopioita tai kun yksijuosteinen DNA-molekyyli solussa kopioidaan kaksijuosteiseksi, niin siellähän yksittäisiä nukleotideja asetellaan tänne vastapariksi. Ja mä olen nyt valmiiksi tehnyt tähän tällaisen toisen yksijuosteisen ketjun tuon äskeisen vastapariksi. Ja tuloksena on kaksijuosteinen
tässä tapauksessa nyt DNA-molekyyli. Ja nyt tulee esille se totuuden tosiseikka, että tällaisissa vastakkaisissa juosteissa toi 3,5-suunta menee eri päin. Ja nyt tästä on tapana käyttää nimitystä vastakkaissuuntaisuus. Kaksijuosteiset DNA tai ylipäänsä kaksijuosteiset nukleotidiketjut ovat aina vastakkaissuuntaisia. Englannin kielessä tästä käytetään nimitystä antiparalleelit juosteet. Antiparalleelit. Tämä on vähän hassu ilmaisu siinä mielessä, että nämähän ovat nimenomaan paralleelit nämä juosteet, mutta kun niissä on toi 3,5-suunta päinvastoin, niin sitten puhutaan antiparalleeleista juosteista. Ja suomen kielessä puolestaan niin niistä käytetään nimitystä vastakkaissuuntaiset juosteet. Että jos englantilaisissa lähdeaineistoissa vastakkaissuuntaisuus, kauhean vaikeaa kirjoittaa ja puhua yhtä aikaa, se on mun pikku aivoilleni aivan ylivoimaista, mutta se on, sitä tällä tarkoitetaan. Siinä on vielä näin, jos hienosti puhutaan, niin näissä kahdessa vastakkaissuuntaisessa juosteessa, niin niissähän on sitten puolestaan toi komplementaarinen emäsjärjestys. Että kylläpä sanoja riittää. Komplementaarinen emäsjärjestys. Eli tämmöinen täydentävä oikeastaan olisi niin kuin suomeksi parempi. Complementary. Että ne sopii yhteen. Siinä on tämä DNA. Pariutumissääntö, että ne oli aina noin puolikuun muotoiset sytosiini ja guaniini, jotka ovat pari, ja sitten jäljelle jäävät adeniini ja tymiini muodostavat aina pareja. Eli tämmöinen täydentävä oikeastaan olisi niin kuin suomeksi parempi, complementary, että ne sopii yhteen. Siinä on tämä DNA. Pariutumissääntö, että ne oli aina noin puolikuun muotoiset sytosiini ja guaniini, jotka ovat pari, ja sitten jäljelle jäävät adeniini ja tymiini muodostavat aina pareja. Että vähän tämmöistä kertaustakin sieltä sitten solubiologian peruslauseen maailmasta. Geneihin tämän proteiinin rakennetta koodaavan osan lisäksi kuuluu myöskin säätelyjaksoja. Säätelyjaksoista kaikkein tärkein sijaitsee aivan tässä geenin rakenneosan välittömässä naapurissa. Ja siitä käytetään nimitystä promoottori, mutta tuolla DNA:ssa, kromosomissa sitten kauempanakin on muita geenin toiminnan säätelyyn osallistuvia DNA-jaksoja. Nyt tässä kuvaesityksessä tuo meidän solubiologian peruslauseeseen liittyvä osa geenistä, eli proteiinin rakennetta koodaava alue, näkyy tässä oikealla. Ja nyt tämä kuva puolestaan esittää sitten näitä geenien toiminnan säätelyssä keskeisiä DNAhan sisältyviä jaksoja. Kuten äsken sanoin, merkittävin niistä sijaitsee välittömästi tämän proteiinin rakennetta koodaavan jakson edessä. Ja kun puhutaan siitä, että se on proteiinin rakennetta koodaavan jakson edessä, niin siinä nimenomaan tarkoitetaan tuota DNA-juosteessa olevaa 3,5-suuntaa. Jos pikkasen siirretään tätä kuvaa ja mä virittelen tähän näkyviin nyt tuon proteiinin rakennetta koodaavan alueen. Mä olen tällään hienosti jo etukäteen ikään kuin avannut tämän kaksijuosteisen DNA-jakson tässä nyt sitten kahdeksi yksijuosteiseksi jaksoksi. Ja se säätelyjakso, joka on nyt tämän lähetti-RNA:ksi kopioitavan DNA-juosteen välittömässä naapurissa,
on nimeltään promoottori. Promoottori on siis se osa, se säätelyosa, joka on täällä kolme pilkku päässä tässä proteiinirakennetta koodaavassa DNA-jaksossa. No tätähän tuo RNA-polymeraasi sitten alkaa täällä pikkuhiljaa lueskella. Se aloittaa työnsä aina täältä kolme pilkkupäästä ja siitä se sitten emäs kerrallaan tikittää tätä luettavaa DNA-juostetta eteenpäin. Ja niin kuin muistat, toivon mukaan kääntää tämän tästä RNA-kieliseksi emäsjärjestykseksi niin, että jos tuolla on tymiiniemäs, niin sen vastapariksi RNA-polymeraasi asettaa adeniiniemäksen. Kun on adeniiniemäs, sen vastapariksi se asettaa urasiiliemäksen. Sytosiinin vastapariksi guaniinin, jälleen adeniinin vastapariksi urasiilin. Näin emäkseltä siellä nyt sitten solubiosan peruslauseen mukaisella tavalla tämä proteiinirakennetta koodaava emäsjärjestys sitten nauhoittuu. RNA-polymeraasi rakentaa tätä polymeeriä RNA-nukleotideista ja sehän on sitten loppupeleissä se lähetti RNA-molekyyli. Ja nyt kun tuossa sitä tussilla tuohon pistin, niin mä oon etukäteen mitä ansiokkaimmin täällä sitten ennakoinut tulevia tilanteita ja kuva-alalle työntyy tässä valmis lähetti RNA-molekyyli. Ja nyt huomaatkin, että kun tehdään lähetti RNA-molekyyliä, niin se syntetoidaan sitten taas suunnassa 5,3 pilkku. Mallijuostetta tässä luetaan pienemmästä numerosta isompaan päin, mutta tämä lähetti RNA syntyykin sitten suunnassa 5,3 pilkku. Tämä juoste, jossa on varsinaisesti proteiinirakenneohje, on nimeltään mallijuoste. Ja nyt sen vastaparina tuolla toisella puolella näkyvää DNA:n juostetta on tapana sitten kutsua koodaavaksi juosteeksi. Sitä sanotaan koodaavaksi sen vuoksi, että sen emäsjärjestys itse asiassa on sama kuin mikä tässä syntyvässä lähetti RNA-molekyylissä ainoastaan sillä erotuksella, että siellä missä lähetti-RNAssa on urasiili, niin koodaavassa juosteessahan on aina tymiini, koska DNAssa ei ole urasiilia, vaan urasiili on RNAlle ominainen. Mutta tässä tätä ikään kuin etymologiaa, että miksi tätä kutsutaan mallijuosteeksi ja tuota sitten koodaavaksi, vaikka se on ikään kuin se passiivinen vetoketjun puolikas. Näin. RNA-polymeraasi siis lukee mallijuostetta 3,5 suuntaan, ja sitten kun tutustut DNA-polymeraasin toimintaan, joka puolestaan myöskin sitten samalla periaatteella rakentaa DNAta, niin myöskin se lukee aina mallijuostetta suunnassa 3,5. Mutta tämä kyseinen käsitepari tässä ennen kaikkea esillä sen takia, että sitä sitten tuolla vaikkapa solubiologian tutkimusmenetelmiin tutustuessasi, niin tulet kyllä siihen käsitepariin moneen otteeseen vielä törmäämään. Kun äsken mainitsin, että proteiinirakennetta koodaavan alueen välittömässä naapurissa on merkittävin geenien toiminnan säätelyyn osallistuva DNA-jakso, josta käytetään nimitystä promoottori, niin DNAssa on muitakin geenien toiminnan säätelyyn osallistuvia jaksoja. Tunnetaan sellaisia jaksoja kuin enhancer-jaksot tuolla kynän osoittamassa paikassa. Olen tämmöisellä varjoisalla rasterilla tänne merkinnyt DNAhan, että oho, tuolla on tuommoisia enhancer- eli kiihdyttäjäjaksoja. Ja sitten toisaalta DNAssa voi olla myöskin geenien toimintaa hiljentäviä jaksoja, joista käytetään nimitystä silencer. Ja sen olen tähän sitten merkinnyt tämmöisellä tiiliskivisymbolilla. Tuolla olisi tämmöinen silencer-jakso. Moni meistä tietää, että DNAhan ei ole kemiallisesti aktiivinen molekyyli.
DNA ei aiheuta mitään, eivätkä myöskään nämä DNAssa olevat geenien säätelyyn osallistuvat jaksot, vaan se toteuttava, työtä tekevä porukka tuolla soluissa on proteiinit. Nämä DNAssa esiintyvät säätelyjaksot tarjoavat telakoitumispaikan proteiineille, jotka sitten varsinaisesti sitä geenien toimintaa säätelevät. Näistä proteiineista käytetään yhteisnimitystä transkriptiofaktori. Transkriptio, sehän on meille perin juurin tutulta maistuva sana sen takia, että transkriptiohan on se prosessi, jossa malliuosten nauhoitetaan RNA-kielelle. Ja näin ollen nämä transkriptiofaktorit, nehän ovat siis faktoreita eli tekijöitä, jotka saavat transkription aikaiseksi. Sen aikaansaamiseen ja sen säätelyyn osallistuu usein aika mojova joukko transkriptiofaktoreita. Promottorijaksolle on usein ominainen sellainen emäsjärjestys, jossa toistuu tymiini ja adeniini emäksiä. Promottorin siis tunnistaa siitä, että siinä on tämmöinen tymiini ja adeniini emäksistä koostuva toistojakso, databox. Moni teistä katsojista on varmaan sen verran perehtynyt jo solubiologiaan muutenkin, että tiedätte, että tämä box-sana tulee vastaan aina silloin tällöin. Ja nimenomaan juuri kun DNAsta löytyy joku monissa eri solutyypeissä toistuva tietynlainen emäsjärjestys. Enhancereissa, eli niissä toistuu muuten guaniinisytosiini emäksiä. GC-boksit usein paljastavat, että jaha, tässä kohdassa taitaakin olla nyt sitten tämmöinen telakoitumisjakso DNAssa, johon voi sitten jälleen kiinnittyä transkriptiofaktoreita. Ja nämä transkriptiofaktorit ovat nimeltään aktivaattoreita. Mä olen näitä tähän kuvaan nyt sitten symboloinut tämmöisinä vähän isompina möllyköinä. Kopiokone teki vähän semmoisen oharin, että toi harmaa varjostus jäi puuttumaan täältä näiden yläpäästä, niin mä vedin tuohon vähän tota sinistä niin, että näkyy, että nämä aktivaattori-nimiset transkriptiofaktorit nimenomaan tunnistaa näitä enhancer-jaksoja ja niissä usein toistuvia GC-box-emäsjärjestyksiä. Tuo promottorin databox on muuten siinä mielessä merkittävää, että siihen kiinnittyy transkriptiofaktori nimeltä Tata Binding Protein, eli tataan kiinnittyvä proteiini, ja se saa sitten kavereikseen joukon pieniä transkriptiofaktoreita, jotka tuntevat nimen basaalifaktorit. No basaalihan ihan selvästi viittaa perustaan. Basement on kellari ja basso on matalaääninen instrumentti tai lauluääni. Ja niin nyt onkin, että transkriptiofaktoreissa alimmaisiksi asettuvat basaalifaktorit sen jälkeen, kun tataan kiinnittyvä proteiini ensin on tältä bongannut tataboksin. Ja sitten enhancer-jaksoihin kiinnittyvät aktivaattorit. Ja näiden basaalifaktoreiden ja aktivaattoreiden väliin muodostuu sitten tähän harmailla pylpyröillä kuvaamani apuaktivaattorit, eli koaktivaattorit. Kyseessä on siis vähän niin kuin kerroshampurilainen tai kerrosvoileipä. Siellä on basaalifaktorit, aktivaattorit ja koaktivaattorit, ja sitten basaalifaktoreista toi tataan kiinnittyvä proteiini on tavallaan sellainen pelin avaaja. Kaikki nämä siis ovat yhteisnimeltään transkriptiofaktoreita, basaalifaktorit, aktivaattorit, koaktivaattorit. Ja sitten se, että kuinka paljon näitä tässä on,
Ja mitä transkriptiofaktorityyppejä siinä sitten on edustettuna enemmän tai vähemmän, vaikuttaa siihen, että kuinka usein RNA-polymeraasi lähtee sitten tätä kyseistä proteiinin rakennetta koodaavaa aluetta tästä lukemaan, tuottaen siitä sitten lähetti-RNA-molekyylin. Tuommoiseen transkriptiokompleksiin voi kuulua kymmeniä transkriptiofaktoreita. Ja nyt arvaatkin, että tietenkin tämmöinen hyvin rikas transkriptiokompleksi niin mahdollistaa sitten versioinnin, siis muuntelua sillä tavalla, että se geeni voidaan saada toimimaan sitten erilaisilla tehoilla. Että portaaton nopeuden säätö on tässä sitten mahdollinen. No herää kysymys, mistä nämä transkriptiofaktorit tänne oikein tulla möllähtää, ja sitä varten meidän täytyy vähän tehdä tällainen ajatuksellinen loikka solujen väliseen viestintään, joka meillä tässä nyt on sitten toisena tämmöisenä keskeisenä otsikkona luennollamme. Ja eräs hyvin tuntemani henkilö onkin taas piirtänyt valmiiksi pienen kaavakuvan, jossa solujen välisen viestinnän peruskäsitteitä jälleen läpikäydään. Ja hetkisen päästä sitten katsotaan pikkasen, että kuinka tämä vaikkapa eläinten yksilön kehityksen vaiheistuksessa oikein sitten käytännössä toteutuu. Mutta täällä vasemmalla on yksi solu, jossa tumassa on käynnistynyt geeni, jonka perusteella on rakennettu lähetti-RNA-molekyyli. Ja nyt tämä kyseinen geeni koodaa viestiainetta. Hermosoluthan tyypillisesti synapsirakoihin lähettelee ulkopuolelleen aineita, ensiolähettejä. Ne on välittäjäaineita. Hormonithan on hyvä esimerkki tästä. Niitä sitten taas umpirauhaset vapauttaa vereen, ja veressä ne ensiolähetit sitten seikkailee paikasta toiseen. Olennaista kuitenkin on se, että ensiolähetit vaikuttavat johonkin toiseen solutyyppiin tai johonkin toiseen soluyksilöön kiinnittymällä solun ulkopinnalla olevaan reseptoriin. Ja tuolla violetilla värittämäni numero 4, siinä on ihan selvästi reseptori. Proteiini, eli geenituotehan se sielläkin on tietenkin siellä solukalvolla. No, kun ensiolähetti kiinnittyy reseptoriinsa, niin sen reseptorin välittömässä yhteydessä tuolla solun sisäpuolella käynnistyy niin sanottu toisiolähettijärjestelmä. Se on toisiolähetti, koska tässä nyt viestinnän järjestys sattuu olemaan se, että ensin tuli ensiolähetti ja toisena täällä liikkeelle lähtee sitten toisiolähetti. Tämmöinen toisiolähetti lähtee solulimaan. Ja nyt tässä viestinnässä meidän elimistössä on olennaista se, että yleensä tällä viestillä on tarkoitus vaikuttaa siellä kohdesolussa johonkin tumassa olevaan geeniin. Ja juurihan me opimme, että ne proteiinit, jotka siirtyvät tumaan ja geenien säätelyosiin, niin ne ovat nimeltään transkriptiofaktoreita. Täällä näkyy tämmöinen musta palikka nyt ikään kuin edustamassa kokonaista transkriptiokompleksia, mutta tämä on nyt ikään kuin tämmöinen huippuyksinkertainen esimerkki, että olisi vain yksi transkriptiofaktori, joka sinne menee ja saa jonkun geenin toimimaan. Eli siellä geenistä tulee lähetti-RNAta ja sen perusteella tuotetaan sitten jotakin proteiinia tässä solussa. No nyt juttu on niin, että tällaisissa toisiolähettijärjestelmissä usein nämä toisiolähetit sisältävät valtavan monta viestivaihetta, jossa täältä ensimmäisenä lähtevä toisiolähetti aktivoi seuraavia toisiolähettejä, josta jokainen aktivoi 10 kappaletta seuraavia. Että tänne tulee semmoinen aikamoinen niin kuin toisiolähetti myrsky suorastaan tänne kohdesoluun. Mutta varmaankin tuolta biologian kakkoskurssista muistat, että kaikkeen solun toimintaan kytkeytyy myös olennaisesti energiatalous. Ja niin se on tässäkin tässä geenien toiminnan säätelyssä, että transkriptiofaktorit eivät kiinnity kohdegeeneihinsä itsestään, vaan ne tarvitsevat
ATP-nimistä energiakäteistä. Ja ATP, sehän valmistuu mitokondrioissa, joihin mitokondrioihin ATP:n tekemiseen puolestaan tarvitaan aikaisemmin hajonnutta ATP:tä. ATP hajoaa kahteen osaan, ADP:ksi ja fosfaatiksi. Ja näistä kahdesta aineesta mitokondrio pystyy tekemään uutta ATP:tä, kunhan mitokondrio saa kasvisoluista, hienosti täältä, viherhiukkasissa valmistettua sokeria. Ja sitten mitokondrio tarvitsee vielä happeakin. Ja kun mitokondrio tekee tuolla sitten ATP:tä, niin siinä sitten taas puolestaan vapautuu hiilidioksidia ja vettä, jotka tunnetusti ovat noita viherhiukkasen tarvitsemia raaka-aineita. Ja näin tämä tämmöinen ekologinen näkökulma, meidän geenitoiminnan säätelyn riippuvuus viime kädessä aurinkoenergiasta on myöskin sellainen ihan kiinnostava pieni asia. ATP:n avulla nämä toisiolähettijärjestelmät täällä pysyvät käynnissä, ja viimeisenä tällaiset fosforyloidut transkriptiofaktorit niin pystyvät kiinnittymään DNA:han. Ja kun ne sinne kiinnittyvät, niin niistä sitten tuo fosfaattiryhmä irtautuu ja taas tehdään mitokondriossa uutta ATP:tä. No, tässä kuvassa nyt oli siis ajatuksena tämä solujen välisen viestinnän tällainen ikään kuin perusmalli ja sitten sen yhteydet tähän energiatalouteen, joka on biologiassa ihan kauhean keskeinen. Tietenkin tällaisessa monisoluisessa otuksessa, niin kuin sinä ja minä, niin olisi aika kiva, että vasen käsi tietää, mitä oikea käsi tekee. Ja siitähän tässä on kysymys. Tämä on niin kuin se systeemi, jolla nämä pitää yhteyttä, nämä solut. Solut pitää yhteyttä siinä ihan lähellä oleviin soluihin niin, että tämä täältä tavallaan ensiolähetillä käy kysymässä, että mitä sulle kuuluu. Ja sitten tämä solu täällä niin kuin huomaa, että jaha, nyt minulta kysytään jotakin, ja sitten se käynnistää täällä tämän oman touhunsa. Ja sitten varmastikin seuraavassa vaiheessa se voikin olla, että tämä solu lähettää jonkun ensiolähettiviestin tolle solulle, että no, mitä sulle kuuluu? Ja sitten taas toi solu pystyy reagoimaan niihin viesteihin geeniteitse. Että semmoista pientä naapurisopua. Kirjallisessa kurssimateriaalissa näitä erilaisia näkökulmia sitten vähän ehkä jäsentyneemmin tulee esille. No, kun ajatellaan tätä yksinkertaistettua mallia ja sitten palataan taas tähän aikaisemmin näkyneeseen karmeaan totuuteen tämmöisestä transkriptiokompleksista, niin nyt herää vähän niin kuin kummastus, että miten voi olla, että tässä on kymmeniä transkriptiofaktoreita ja niitä on vielä tällainen monta eri tyyppiäkin tuolla, kun äskeisessä mallissa nyt oli ikään kuin yksi transkriptiofaktori, joka sinne monimutkaisen toisiolähettijärjestelmän päätöksessä sitten meni, niin tässä solujen välisessä viestinnässähän on tietenkin jokainen solu aikamoisessa ristitulessa. Eri suunnista huohottava ristikkäinen informaatio iskeytyy tuonne soluun. Ja tämä kuva esittää sitä tilannetta. Jälleen yksi solu, jossa on tuma. Tumassa on selvästi DNAta. Ja solukelmulla on reseptoreita. Nämä keltainen ja violetti ympyrä, vihreä ja punainen neliö, ne on reseptoreita. Ja täältä solun ulkopuolelta sitten, milloin mistäkin lähteestä. Voi olla, että umpirauhasesta tulee tuonne joku hormoniviesti, ehkäpä täältä tulee naapurisolusta joku ensiolähettiviesti. Voi olla, että joku soluväliaine vaikkapa, niin siellä toimii yhtenä tämmöisenä ensiolähettiviestinä. Vaikkapa rustot, niin nehän on pääasiassa soluväliainetta, jokainen yksittäinen solu siellä sitten myös tulkitsee sitä elämänsä tilannetta sen väliaineen muuttuessa. Ja kaikista näistä käynnistyy täällä solussa toisiolähettijärjestelmiä.
Ja nyt mä oon tähän kuvaan pannut näkyviin vain, että täältä tulee nyt niin kuin viime kädessä transkriptiofaktoreita tämän toisiolähettijärjestelmän viimeisessä vaiheessa. Ja niitä on tässä nyt melkoinen kokoelma erilaisia transkriptiofaktoreita, jotka tonne mätkähtää tonne tumaan. Ja näin ollen, niin siellä ei todellakaan ole pulaa viesteistä. Niitä tulee monesta suunnasta. Ja sitten ne viestit, joku yksittäinen viesti saattaa vaikuttaa moneen kohdegeeniin samanaikaisesti. Ja todellakin aikamoinen tuollainen kuhina siellä nyt sitten vallitsee siellä solujen tumassa. No, hyvä esimerkki tällaisesta solujen välisen viestinnän niin kuin kyvystä säädellä geenien toimintaa ja siitä kyvystä myöskin johtaa huomattaviin fenotyyppisiin vaikutuksiin on yksilön kehityksen geneettinen säätely. Ja tämän nyt näytän ihan vaan tällaisena vähän niin kuin anekdoottina tässä sinulle. Tämä on minua henkilökohtaisesti aina kiinnostanut aihepiiri. Ja oheinen kaavakuva esittää nyt perinnöllisyystutkijoiden suosikkia, nimittäin hedelmäkärpästä, suomalaisittain banaanikärpäne, eli fruit fly, ja sitä, että millä tavalla siellä tämmöiset solujen väliseen viestintään liittyvät tapahtumat johtaa siihen, että hedelmöittyneestä munasolusta tulee sitten ihan fiksu ja filmaattinen aikuinen. Täällä kuvan yläreunassa vasemmalla on naaras ja oikealla on koiras. Ja naaralla on tuolla munarauhanen ihan selvästi tuolla massussansa. Koiralla on siittiörauhanen. Koiras tuottaa mukavasti siittiöitä. Naaralla tuolla munarauhasessa kypsyy munasoluja. Tuohon vihreällä merkitty on nyt tällainen kypsyvä munasolu. Munarauhasessa on niin sanottuja ravitsijasoluja, englanniksi nurse cell, jotka sitten tätä kypsyvää munasolua siellä pitävät vauhdissa. Ja ne pumppaavat tuohon munasoluun erästä lähettiaranaa molekyyliä. Banaanikärpäsellä se molekyyli on nimeltänsä bicoid. Ja siitä ravitsijasolujen pumppaamisesta seuraa sellainen asia, että tuonne munasolun toiseen päähän tulee hyvin suuri määrä noita bicoid-nimisiä lähetti-RNA-molekyylejä. Ne ovat tässä vaiheessa siis ihan lähetti-RNAta. Jos paikalle tulee uljas prinssi valkealla ratsullaan ja tuo sieltä sitten siittiöitä, niin tapahtuu hedelmöitys. Ja nyt hedelmöityksen tuloksena nämä äsken mainitut lähetti-RNA-molekyylit transloituvat. Toisin sanoen ribosomit alkavat lukea niitä bicoid-lähetti-RNA-molekyylejä ja tuottavatkin nyt sitten tähän kypsyvään tai kehityksensä alkuvaiheessa olevaan alkioon bicoid-nimistä proteiinia. Kun alkio tässä kehittyy, niin syntyvässä alkiossa aika pitkän aikaa säilyy tämä samainen väkevyysasteikko, joka jo tuolla munarauhasessa siihen kypsyvään munasoluun tästä bicoid-lähetti-RNAsta muodostui. Eli alkiossa on tiettyjä vyöhykkeitä, joissa bicoid-proteiinia on paljon, ja sitten taas siinä alkiossa jossain muussa kohdassa sitä bicoid-proteiinia onkin paljon vähemmän. Tästä asiasta olen tehnyt tähän nyt sitten vielä tällaisen ihan lähiksen, jossa täällä ylimpänä on nyt vähän myöhäisempää tällaista ikään kuin kehitysvaihetta edustava alkio, tai juuri tuota äskeistä, mutta vähän ehkä yksityiskohtaisemmin. Ja nyt havaitset, että jaha, tuolla onkin alkion etupäässä paljon bicoid-proteiinia. Sen sijaan niissä soluissa, jotka tässä yksilön kehityksen vaiheessa ovat tuolla alkion peräpäässä, niin sielläpä sitä onkin aika vähän. Tämä bicoid on transkriptiofaktori. Olen piirtänyt sen tähän tämmöisenä vähän niin kuin e-kirjaimen muotoisena sen takia, että
transkriptiofaktoreissa, niin kuin tuossa aikaisemminkin esillä olleessa transkriptiokompleksikuvassa, niin näkyy, että näissä aktivaattoreissa esimerkiksi niin on tämmöisiä ulokkeita, joiden avulla se transkriptiofaktori kiinnittyy näihin DNAssa oleviin tiettyihin emäsjärjestyksiin. Ja nyt siellä, missä bikoidia on paljon, transkriptiokompleksista voi tulla suurempi kuin niissä alkiossa olevissa soluissa, joissa bikoidipitoisuus on alhainen. Tämän pitoisuuden ansiosta alkion eri kohdissa olevissa soluissa käynnistyy nyt seuraavassa vaiheessa vähän erilaiset geenit. Ja kuten olemme oppineet, useimmiten geenit tuottavat jonkin proteiinin. No täällä nämä proteiinit, mitä tässä nyt tänne solulimaan muodostuu, niin nekin ovat puolestaan transkriptiofaktoreita. Ja ne odottavat, että kehitys etenisi ja että solun ulkopuolelta jostakin nyt tulisi tuommoinen tervehdys, ensiolähetti tervehdys. Ja näin onkin näppylä hanskat, että sieltä alkaa tuommoisia ensiolähetti tervehdyksiä tulla. Eläinten yksilön kehityksessä on vaiheet zygootti, morula, blastula, gastrula, vaiheita ja vaikeita sanoja ja neurula. Ja tuo blastulavaiheinen alkio on ontto. Se on onttopallonen blastulavaiheinen alkio. Ja nyt eräs hyvin tuntemani henkilö onkin tällaisen blastulavaiheisen alkion valmistanut sinulle täällä aivan käsitöinä keittiöstä löytämästään pakastepussista. Tässä meillä on blastulavaiheinen alkio. Kun kehitys etenee, niin siellä kehittyvässä alkiossa on tietyissä soluissa paljon tuota äskeistä bikoid-nimistä proteiinia. Ja siinä kohdassa, missä sitä on eniten, alkioon muodostuu painautuma nimeltä alkusuu. Kun alkioon tulee alkusuu, se johtaa siihen, että alkion sisälle työntyy tältä uloimmasta kerroksesta sisempi kerros. Siitä tulee siis hetkeksi tällainen kaksikerroksinen. Siitä käytetään nimitystä varhainen gastrula. Sisälle muodostuvan kerroksen yläpinta toimii nyt niin sanottuna yleisinduktion aiheuttajana. Ja yleisinduktio tarkoittaa sellaista yksilön kehityksen tapahtumaa, joka vaikuttaa sen syntyvän yksilön niin kuin suurrakenteeseen. Ja se, että tämä sisälle mennyt kerros täältä yläpinnaltaan vaikuttaa siihen suurrakenteeseen yleisinduktioksi kutsutulla tavalla, perustuu siihen, että tämä sisempi kerros täältä yläpinnaltaan lähettää nyt tämmöisiä ensiolähettiviestejä tänne uloimmalle kerrokselle. Ja nyt kun sieltä alkaa tulla tällaisia kerrosten välisiä viestejä, niin niiden vaikutuksesta täällä äsken mainitut bikoidin vaikutuksesta syntyneet transkriptiofaktorit työntyvät tumaan ja saavat siellä sitten siinä kehittyvässä solussa käyntiin sellaisia geenejä, jotka ovat alkiossa juuri sille kyseiselle alkion solulle tyypillisiä. Jos ajatellaan tätä äskeistä kerroksellista yksilön kehityksen tilannetta, niin mä olen siitä tehnyt tähän sitten vähän myöhemmän esityksen, jossa toi sisempikin kerros tuolla on nyt sitten vielä nielaisut itse itsensä niin, että alkiossa on kolme kerrosta,
Siellä on sisimpänä endodermi, sitten on keskikerros nimeltään mesodermi ja ulkokerros eli ektodermi. Ja nyt nämä kyseiset kerrokset tässä siis lähettävät noita tuommoisia yleisinduktioviestejä toisilleen. Ja se on siis aivan tällainen samantyylinen viestintä, jota me jo tuossa katsottiin. Että sieltä tulee ensiolähete, joka kiinnittyy ektodermissa olevaan reseptoriin, ja siellä ektodermissa käynnistyy toisiolähettijärjestelmä, jonka tuloksena siellä sitten transkriptiofaktorit saavat jotkut tietyt geenit toimimaan. No, mesodermin lähettämät viestit, eli tuon alun perin tuon alkusuun yläpinnan lähettämät viestit tuonne uloimpaan kerrokseen johtavat siihen, että sillä kohdalla ektodermissa uloimmassa alkiokerroksessa alkaa muodostua keskushermosto. Ensin niin sanottuna hermostolevynä ja seuraavassa vaiheessa se sitten muodostaa hermostoputken, jonka etupäähän tulee aivot ja peräpäähän sitten selkäydin. Kun näin ollen siis hermosoluille ominaiset geenit on täällä, että ollaan hienosti saatu käynnistymään, että siitä rupeaa tulee hermosolukkoa, niin ektodermi puolestaan lähettää sitten seuraavaksi taas tällaisen ensiolähettiviestin takaisin tuonne mesodermille, että nyt meillä on täällä keskushermosto, olisipas kiva, jos mesodermi vielä tekisi tähän selkänikamat tähän ympärille, jos nyt kyseessä on siis tällainen selkärankainen, jota nyt banaanikärpänen ei ole, mutta me. Ja niinpä sinne sitten tulee selkärankaisella sen hermostoputken ympärille selkärankakin. Loistavia esimerkkejä tällaisesta niin kuin yleisinduktiosta, joka vaikuttaa syntyvän yksilön suurrakenteeseen ja jossa transkriptiofaktorit käynnistävät tiettyjä geenejä siellä kehittyvässä alkiossa. No tästä eteenpäinhän sitten eläinten yksilön kehityksessä alkaa tapahtua yhä tarkentuvampia paikallisinduktioita. Tyypillisesti vaikkapa silmän kehitys on tuollainen paikallisinduktioihin perustuva tapahtuma. Raajojen kehitys, se että muodostuu vaikka sormimaisia ulokkeita, maaselkärankaisen raaja, kaikki nämä, että ne tulee oikeille kohdille, edellyttää tällaista niin kuin tarkentuvaa paikallisinduktioviestintää. Mutta periaate on juuri tämä. Aina lähtee jostakin ensiolähettiviesti, joka sitten siellä koodesolussa johtaa siihen, että vähän erityyppisiin geeneihin tulee tällaisia transkriptiokomplekseja, jotka niitä sitten geenejä siinä säätää. Myös bakteereilla esiintyy geenien toiminnan säätelyä, ja kun sielläkin pikkasen on tällaista samantyylistä käsitemaailmaa, niin mä otan nyt tässä äkkipikaisesti vielä bakteerigenomin esimerkkinä, ja sitä kannattaa sitten tuota kirjasta lueskella. Mutta jos ajatellaan bakteereiden geenien toimintaa, niin se on siellä sillä tavalla vähän yksinkertaisempaa, että niissä on usein aika monta geeniä yhden tuommoisen promoottorin säätelyn alaisina. Ja tavallaan kaksi tällaista perustilannetta bakteerin geenien säätelyssä löytyy. Toinen perustilanne on synteesit. Et bakteerin täytyy saada aikaiseksi joukko proteiineja, jotka tuottaa jotakin bakteerin tarvitsemaa ainetta. Ja hyvä esimerkki nyt on vaikka tryptofaani-niminen aminohappo. Siellä bakteerissa, kun on tuommoinen promoottori, niin sen säätelyssä transkriptiofaktoreita on paljon vähemmän kuin mitä tässä aitotumallisen solun esimerkissä, mitä äsken katsottiin. Ja nyt voitaisiin ajatella, että tämä tässä olisi yksi tämmöinen transkriptiofaktori, jonka tehtävänä on kiinnittyä tänne DNA:n promoottoriosaan niin, että
siellä sitten alkaa lukea jälleen sitä kyseistä DNA-jaksoa ja tehdä siitä lähde-RNA-molekyyliä. Nyt bakteereissa tuo syntyvä lähde-RNA-molekyyli, mä oon tähän nyt ikään kuin valmiina piirtänyt tämmöisen, että siellä on ribosomi, tarkoitan RNA-polymeraasi, lukenut tämän koko geenijakson läpi, jota tuo yksi promoottori tuossa nyt äsken sääteli, niin siellähän syntyy esi-RNA-molekyyli, joka sisältää nyt monen eri proteiinin rakenneohjeet sillä tavalla, että seuraavassa vaiheessa sitä esi-RNAsta sitten tehdään ne lopulliset lähde-RNA-molekyylit, ja jokainen näistä nyt sitten koodaa pikkasen erilaista proteiinia, jotka kaikki tarvitaan siihen, että se syntyvä tryptofaani, aminohappo tässä tapauksessa, sitten saadaan aikaiseksi. No kun tämä on tämmöinen synteesi, joka tässä tapahtuu, niin transkriptiofaktorin pitää kiinnittyä promoottoriosaan silloin, kun se tavoitteena oleva lopputuote puuttuu. Mutta nyt kun se lopputuote siellä sitten valmistuu, tässä nyt olisi tämä tämmöinen tryptofaani, leikitään, että se on tämmöinen purkka, se on siis yksi amino, 20 eri aminohaposta, jotka elävissä otuksissa esiintyy, tryptofaani ja siellä valmistuu, niin tämä reaktiotuote itse puolestaan sitten, niin toimiikin tämän transkriptiofaktorin inhibiittorina. Et silloin kun sitä ainetta on tarpeeksi, niin transkriptiofaktori ei pysty kiinnittymään tuonne DNAhan, koska tämä lopullinen reaktiotuote sitten blokkaa sen. Näin vain silloin kun jotain ainetta puuttuu, niin tämmöinen syntetisoiva geenijakso bakteerisolussa sitten toimii. Mutta yksi säätelyosa, yksi promoottori säätelee siis useampaa eri geeniä. No toinen malliesimerkki tietenkin sitten on sellaiset geenit, joiden tehtävänä on tuottaa proteiineja, jotka hajottavat jotakin tiettyä ainetta. Silloinhan on tietenkin turha sellaisten geenien olla päällä, jos hajotettava aine puuttuu. Ja nyt minä olen tähänkin sitten tehnyt tämmöisen superviksun hienon transkriptiofaktorin. Kun tätä nyt tässä pällistelet, niin huomaat, että oho, tämä ei niin kuin oikein tänne niin kuin ei natsaa millään tuonne DNAhan, tähän promoottoriosaan ei löydy paikkaa. Mutta kun se hajotettava aine tänne saapuu ja sitoutuu tähän transkriptiofaktoriin, niin kas kummaa se transkriptiofaktori, sen avaruus, geometria muuttuu sillä tavalla, että nyt se sitten pystyykin kiinnittymään tuonne DNAhan. Ja kun se sinne kiinnittyy, niin tähän promoottoriosaan, niin siihen liittyvät geenit siellä sitten käynnistyvät. Ja sen tuloksena siellä sitten aletaan tehdä DNAsta lähde-RNA-kopioita. Samalla tavalla taas esi-RNA ensin syntyy pitkänä yhtenäisenä jaksona, jossa on monta eri geeniä luettuina yhteen ja sitten vasta seuraavassa vaiheessa se esi-RNA pilkotaan. Tähän on bakteereissa ihan tyypillistä tämmöinen, että tehdään niitä esi-RNA-molekyylejä, jotka myöhemmin pilkotaan. Jos olet jo solubiologiassa törmännyt CRISPR-Cas-tyyppiseen menetelmään, niin siinä myöskin muodostuu ensin sellaisia pre-CRRNA esi-RNA-molekyylejä, joissa on sitten pilkottuina geenikoettimia, jotka siellä sitten kiinnittyvät Cas-proteiineihin ja toimivat yksittäisenä geenikoettimina. Mutta pre-CRRNA on se CRISPR-Cas-menetelmän esi-RNA. Yksi hieno asia muuten vielä palatakseni eläinten yksilön kehitykseen on se, että kun siellä muodostuu noita tuollaisia väkevyysasteikoita kehittyvään alkioon, niin
niitä sitten usein saadaan sieltä näkyviin Green Fluorescent Protein nimisellä leima-aineella. Ja näkyy hyvin se, että eri geenit toimii ihan eri vyöhykkeessä alkiossa olevissa soluissa. Että nämä on niin kuin valtavan hienoja kuvia, mitä nuo yksilön kehityksen genetiikan tutkijat sitten ovat tuottaneet. Ihan visuaalista ilotulitusta suorastaan. Tässä nyt vähän ponnahdellaan aiheesta toiseen. No se, mitä vielä haluan tuoda esille tässä, on, että toi lähetti-RNA-molekyyli, jota bakteerit ensin tuottaa esilähetti-RNAna ja sitten pilkkoo, myös aitotumallisissa soluissa vaatii hieman tarkennuksia. Tässä kuvassa ylimpänä on nyt proteiinin rakennetta koodaava DNA-jakso aitotumallisessa solussa. Oikeasti meidän aitotumallisten geeneissä on aika paljon sellaisia emäsjärjestyksiä, joita ei ole tarkoitettu varsinaisesti koodaamaan proteiinia, mutta ne kuitenkin ovat siellä proteiinia koodaavan osan sisällä. Tällaisista jaksoista käytetään nimitystä introni. Ne jaksot, jotka sisältävät varsinaista aminohappojärjestystä koodaavaa emässekvenssiä, kutsutaan eksoneiksi. Ja tästä voisi sellaisen yksinkertaisen muistisäännön tehdä, että eksoni ekspressoituu eli ilmenee. Ja introni on sitten niin kuin inaktiivista. Älä mölö. DNAta. Kun RNA-polymeraasi lukee meidän geenejämme, niin se ensimmäisenä valmistaa sieltä tuommoisen vähän niin kuin heittämällä tehdyn koko geenin mittaisen esi-RNA-molekyylin, josta käytetään lyhennettä HNRNA, heterogeneous nuclear RNA. Siinä on mukana sekä eksoni- että introni-jaksot. Seuraavaksi sitä pitää prosessoida. Puhutaan RNA-prosessoimisesta. Tumassa on snörpeiksi kutsuttuja pieniä RNAsta ja proteiinista yhdessä muodostuvia kappaleita eli partikkeleita, jotka tunnistaa nämä intronijaksot. Siinä snörpissä on mukana RNAta, jonka emäsjärjestykset on pariutumiskykyisiä näille introneille tyypillisille emäsjärjestyksille. Intronin alussa, intronin lopussa on joku emäsjärjestys ja sen se snörpissä oleva RNA, se on sen kanssa komplementaarinen. Niin, että introneista tulee tämmöisiä mittarimadon muotoisia silmukoita, jotka sitten siinä snörpissä olevat proteiiniosakkaat leikkaa siitä irti. Ja näin sitten RNA-muokkaus tässä toteutuu ja lopputuloksena on lähetti-RNA-molekyyli, jossa on pelkkää informatiivista emäsjärjestystä. Nyt vielä tämän lähetti-RNA-molekyylin viispilkkupäähän, eli siihen päähän, joka on lähempänä sitä promoottoria alun perin siinä geenissä ollut. Siihen päähän pistetään tuollainen guaniini-trifosfaattipipo. Siinä on siis guaniini emäs nukleotidissa, jossa on vielä kolme fosfaattia sillain. Se on tuonne guaniini trifosfaattipipo. Ja sitten vastakkaiseen päähän siihen lähetti-RNAhan lisätään adeniini emäksillä varustettu tuommoinen ylimääräinen häntä, poly-A-häntä. Guaniini trifosfaattipipo lähetti-RNAssa tarvitaan siinä vaiheessa, kun ribosomi kiinnittyy lähetti-RNAhan. Se nimittäin lukee lähetti-RNAta täältä viispilkkupäästä kolmepilkkupäähän päin. Eli tavallaan just päinvastaisessa suunnassa kuin mitä, tai nimenomaan päinvastaisessa suunnassa kuin RNA-polymeraasi ja DNA-polymeraasi nukleotidijaksoja lukevat. Ja aina kun se sitten tällaisen lähetti-RNA-molekyylin lukasee, niin tuolla poly-A-päässä tämä häntä pikkasen lyhenee. Ja se toimiikin nyt sitten semmoisena parasta ennen lappuna, että mikään lähetti-RNA-molekyyli ei jää vaikuttamaan loputtomasti, vaan sitten kun polyaa häntä on riittävän lyhyt, niin tuolla solulimassa olevat
Entsyymit sitten tietävät, että jaha, nyt tämä lähettiRNA-molekyyli on syytä sitten pistää päiviltä, eli hajottaa jälleen nukleotideiksi. Näin siis RNA-prosessointi aitotumallisissakin soluissa on aika merkittävä tapahtuma. Vielä muuten tähän 3,5-asiaan englanninkielessä liittyy käsitteet downstream ja upstream. Kun tässä aloiteltiin tällä meidän proteiinirakennetta koodaavalla osalla tuossa, niin nyt on tapana sanoa, että promoottori sijaitsee downstream of the protein coding region. Eli se on alajuoksuun, siis tänne 3 pilkkuun päin. Ja sitten toisaalta tässä tulee esille, että tämä varsinainen mallijuoste, se koodaava osa siinä alkaa tuollaisella emäsjärjestyksellä kuin TAC. Tämä emäsjärjestys on aina merkki siitä, että jaha, tästä se siis alkaa se varsinainen geneettinen koodi, proteiinin rakenteeseen liittyvä jakso. Ja näin se onkin kuukausi, että geenitutkijoilla, niin niillä on aina takki hukassa, aina ne etsii tuota takkiaan. Ja sitten toisaalta niin toi RNA-polymeraasi nimenomaan tietää tosta, että jaha, tässä pitää odottaa, että transkriptiokompleksi tänne muodostuu niin, että tuosta minä sitten lähden tikittämään. Mainio juttu. No nyt opettajalla pikkasen ajatus tässä pätkii ja heilattelee sen takia, että on aika myöhäinen ilta, mutta yksi asia vielä on pakko ottaa esille ja se liittyy tähän polyvaan häntään. Tämä nimittäin nyt ihan selvästi on tämmöinen lähetti-RNA-molekyylien tuntomerkki. Ja niin onkin asianlaita, että jos tehdään suodatin, johon tikataankin polyteehäntiä, niin tämä lähetti-RNAssa oleva poly-A kiinnittyy semmoiseen. Ja näin voidaan mistä tahansa tuommoisesta solukkonäytteestä, otetaan vaikka maksan soluja ja poistetaan sieltä kaikki rasva-aineet ja poistetaan sieltä kaikki DNA, poistetaan sieltä kaikki proteiinit ja niin päin pois. Se jäljelle jäävä nukleotidiaines, mitä siellä on ribosomaalista RNAta, on siirtäjä-RNA-molekyylejä, on kaikkea mahdollista, mutta jos meillä on suodatti, jossa on polyteetä, niin siihen suodattimeen tarttuu siitä liuoksesta nämä lähetti-RNA-molekyylit. Ja nyt me voidaan se jäljelle jäävä lähetti-RNA-molekyyli salaatti. Siellähän on tuhansia eri geenejä toiminnassa jossakin vaikka ihosoluissa tai maksasoluissa tai hermosoluissa, mutta se mössö, mitä siinä on, voidaan pistää elektroforeesi läskille. Ja elektroforeesiläskihän on semmoinen hauska hyytelö, valkoinen hyytelö, sen takia sitä läskiksi kutsutaan, ja mä oon tähän huomaavaisesti piirtänyt siitä kuvan. Läskin toisessa päässä on pieni allas, pieni tuommoinen kolonen. Tämä on siis jokseenkin tämmöisessä luonnollisessa mittakaavassakin tässä. Tätä koko luokkaa ne yleensä on, niistä voidaan tehdä kyllä pitkiä, jos halutaan. Ja sinne pieneen koloseen tiputetaan nyt sitä äsken suodattamaa lähetti-RNA-molekyylinäytettä. Mutta kun jossakin solukossa voi toimia tuhansia erilaisia RNA-molekyylejä, niin olisi kauhean kiva, jos me voitaisiin sieltä eritellä kaikki siinä kyseisessä näytteessä olevat eri geenituotteet, eli eri geenien lähetti-RNA-molekyylit. Ja nyt kun tämmöisen elektroforeesi läskiin pannaan se pisara ja kytketään sähkövirta tämän läskin lävitse, se itse asiassa upotetaan suolaliuokseen, jossa sähkövirta kulkee, niin ne lähetti-RNA-molekyylit, jotka on hyvin pitkiä, hyvin isoja, liikkuvat tässä läskissä aika hitaasti. Mutta jos on lyhyitä lähetti-RNA-molekyylejä, niin niitä tämä läski ei kauheasti jarruta. Ne siirtyy vaikkapa 1 tunnin aikana, niin aika pitkälle täällä läskissä.
Ja nyt jos me tehdään tämmöinen elektroforeesiajo, jossa sitä pitkä aika annetaan sen liuoksen täällä sähkövirrassa edetä, niin nämä eri kokoluokat lähettiärannan molekyyleistä ryhmittyvät täällä aina omille kohdilleen. Tuloksena onkin tämmöinen RNA-molekyyleistä muodostuva geenikirjasto. Ja mikä parasta, tässä geenikirjastossa ei ole introneita. Tästä voidaan sitten eri geenituotetta täältä ottaa omana näytteenään ja siitä kyseisestä RNA-molekyylistä saadaan viruksille ominaisen käänteistranskriptaasin avulla tuotettua se asianomainen DNA-jakso. Mutta nyt kun se on DNA-jakso, joka on tehty lähette-RNA-molekyylistä, siinä DNA-jaksossa ei olekaan introneita. Ja sehän on nyt ehto, että voidaan joku geeni istuttaa bakteereihin, että ei niissä saa olla introneita, koska bakteereissakaan ei ole introneita. Ja näin siis aitotumallisen solun geeni saadaan muodossa, joka on yhteensopiva bakteereihin. Siihen pitää sitten vaan kytkeä myös bakteerisolussa toimiva promoottori, niin se on sitten mahdollista bakteeriviljelmässä sen kyseisen proteiinin tuottaminen. Luovuuden mestareita ovat nuo geenitutkijat ja kaikki nämä tällaiset menetelmät, mitä hyödynnetään, on hyvin pitkän luovan prosessin tuloksia ja valtavan, monesti vuosikymmeniä vieneen käsityön tuloksia. Nykyisin kehitys tosin on sitten jo niin kovassa vauhdissa, että pystytään aika tarkasti määrittelemään, mitä ollaan tekemässä, eikä ihan hakuamulla enää tarvii kovin usein tutkijoiden toimia. Onneksi tästä luennosta sitten on myös se kirjallinen kurssimateriaali tuolla meidän Classroomissa, niin että muistappa sitä sitten vähän silmäillä. Tämä oli nyt aika monisanainen ja pitkä ja perusteellinen ja ties vaikka mitä, mutta asioilla on tapana muodostaa tämmöisiä aika laajoja kokonaisuuksia. Nyt ei sitten muuta kuin inhiboimaan omaa huimaavaa mielenkiintoasiaa. Ja paineleppa sinä myöskin lepäämään. Toisin sanoen kiitos ja morjens. Oli ihanaa taas saada jutustella sinulle geenien toiminnasta.